Kiitos ja annetaan vielä aplodit. Heikki Multanen. Kyllä, mä rakkaat ystävät tiedän, mitä te ajattelette. Michael Jackson on noussut kuolleista. Valkoisempana kuin koskaan. Aivan täällä. Vieläkö jaksatte komediaa hetken? Joo. Kyllä. Terveisiä Helsingistä. Arvasin, että se jotenkin lämmittää. Yleisö ympillä. Ei. Mä en tiedä, tuntuuko teistä siltä, että helsinkiläiset on jotenkin ylimielisiä ja koppavia. Mutta se ei pidä ollenkaan paikkansa. Helsingissä nyt aina vaan sattuu paistamaan aurinko ja alastuvat naiset juoksentelee vihreällä nurmikolla ja miehillä on mielikuvitusta. Mutta ihanaa olla täällä. Tänään mä tulin tänne junalla. Kyllä. Ja teillä on äärimmäisen ystävällisiä ihmisiä täällä Riihimäellä, se on aivan upeeta. Koska kun mä tulin junasta, niin siinä oli yksi riihimäkeläinen kaveri, joka oli aivan valmis opastamaan mut takas siihen junaan, mistä mä olin tullut. Kiitos vaan sulle. Ja täytyy tähän alkuun sanoa myös, että teillä on helvetin pelottava liikennekulttuuri täällä Riihimäellä. Mä olin kävelemässä tuossa ennen keikkaa tuossa kaupungilla, ja mä ajattelin, että mä ylitän tästä suojatien tästä. Niin auto pysähtyy siihen suojatien reunaan. Ja kaveri viittoo, että tulee yli vaan. Mä ajattelin, mikä tää on, joku ansa vai? Heti kun astut suojateliin kaasupohjassa. Helsingissä on kaikki paljon selkeämpää, että jos sä näet jossain auton, niin sä tiedät, että se yrittää ajaa sun yli. Ei mitään epäselvää. Mutta ihanaa, että olette täällä, te olette tullut katsomaan komediaa. Yes. Stand-up-komedia on jotenkin nosteessa ja ihmiset haluaa tulla katsomaan komediaa. Erityisesti naiset tykkää tulla katsomaan komediaa. Ja mä oon miettinyt, että mistä se johtuu. Kunnes mä yksi päivä keksin, että puhuva suomalainen mies. Se on niinku pakko nähdä, ne on emännät raahaa äijänsä puhuille. Nyt tuut katsomaan! Kato! Se puhuu. Puhuisit sinäkin just. Äijät on sellainen, kulta. Mä oon kerran sanonut sulle, että mä rakastan sua. Mä ilmoitan sitten, kun tilanne muuttuu. Ei, kyllähän me suomalaiset miehet, kyllähän me puhutaan. Me ei vaan käytetä mitään sanoja. Murahdellaan sellainen merkitys. Harmaa karhut ymmärtää. Toi on niin totta. Mutta se on ihan yksinkertainen kieli. Se tarkoittaa sitä, että joko me halutaan seksiä tai ruokaa. Riippuu kummasta on enemmän ollut aikaa. Tai sitten me ei päästetä mitään ääniä, mutta me heilutellaan tyhjää lautasta. Tai tökitään pippelillä merkitsevästi. Ihmetellään, että mikä on, ettei viesti mene perille. Hienoa olla täällä. Sen verran mun täytyy kertoa tästä duunista. Mulle tarjottiin keikkaa homobaariin. Ja mä olin, totta kai mä otan kaikki keikat, mitkä mä saan ja näin poispäin. Mutta sitä keikkaa edeltävänä iltana mua rupesi pikkasen jännittämään. Mä olin vaimolle sillä, että kuule, että mä oon menossa keikalle homobaariin, mutta mitä jos ne miehet yrittää iskeä mua siellä? Vaimo oli siitä, että no kuule, sun tapauksessa voisit olla siitä vaan ihan otettu. Mä ajattelin, että en mä halua tuntea itteni otetuksi homobaarissa. Mutta sitten mä rupesin miettimään, että mä oon kuitenkin jo 40, että sitä kuitenkin vielä haluaisi olla haluttu. Se on ihan sama kuka haluaa. Että niin sanotusti pidä takaportin auki. Mutta se pahin skenaario tapahtui, kun mä olin menossa keikalle sinne homobaariin. Pahin mahdollinen keissi. Mä olin käsi siinä homobaarin ovenkahvassa näin. Niin eikö puolituttu kaveri tuu vastaan kadulta sen. Ai sä oot menossa homobaariin! Ja niin kuin jokainen suomalainen mies, kun se jää rysän päältä kiinni, mä oon sillain, en. Kaveri on kauhean ymmärtänyt, että ei se mitään, se on ihan okei, oot sä menossa treffeille? En. Mä oon menossa töihin. Oot sä töissä homobaarissa? En. Mä esiintyn. No sä kyllä näytätkin vähän homostripparilta. 2 minuutissa se kaveri oli rakentanut mun ympärille semmosen homokaatun ja veti mun ulos. Kato, päivä paistaa, ei mitään hätää. Aiku se urbaanin legenda syntyi. Ei se Harju mikään koomikko, se on homostrippari. Joo, se hattu, sinä tiedät nämä miehet. Pelimies on siellä, tukka lähtenyt turhaan sunkaan päästä. Vastaan tulevien naisten haaroja.
Aamulla sitä ei enää missään, mutta jääkaappi on tyhjässä. En mä tiedä. Se mun täytyy sanoa teille, että maailmassa ei nyt oikeasti ole mitään pelottavampaa kuin keski-ikäiset naiset. Keski-ikäiset naiset. Kun ne on pinnalle päin niin tyyniä ja asiallisia, mutta niiden sisällä asuu pieni pommi. Jos sä kaadat keski-ikäiseen naiseen tipan viinaa, niin siitä tulee risteilyohjus. Se lentää lähempää yökerhoa ja räjähtää. Keski-ikäiset äijät tajuaa mennä pöydän alle piiloon. Nuoret miehet tajuaa vasta aamulla, mikä niihin iski. Jeesus sentään, tää voisi olla mun äiti. Naapurihuoneesta kuuluu opiskelijakaveri äiti, että ei sun äitis on täällä. Joo. Taputte tässä kaikki olla lapsia. Mä oon kanssa tehnyt elämässäni muutaman sellaisen virheen. Se on ihan okei. Aha, sulle riittää. Nyt puhutaan. Lapsista ei niin puhuta pahaa. Tää kaveri on kyllä istunut täällä koko ikänsä. Mut hyvin se osaa jotain reikinsä. Oi. Aha, sä tiedät sen. Sulla on nää homma halussa. Sulla on joku timetable siellä, että no nyt se lähtee kusalle ja Erkki lähtee tästä pöydästä. Ei, mutta se on mä aion olla äärimmäisen rehellinen mun lapsilleni sen suhteen, että miten he on saanut alkunsa, että kun he sitä tulee kuitenkin kysymään. Mä en aio valehdella niille mistään perhosista ja siittiöistä ja sun muista kukkasista ja mehiläisistä vaan tämmöistä, vaan jos pikkupoika tulee kysymään, että miten hän on saanut alkunsa, mä sanon, että kuule, sun tapauksessa isi ja äiti oli aika kännissä. Että äiti oli käsiraudalla kiinni sängyn tolpissa ja sillä oli semmoinen suukapula. Isillä oli semmoinen punainen viitta ja semmoinen vetoketjullinen nahkakypärä päässä. Että se kun äiti ei pysty liikkumaan eikä puhumaan, niin se kiihottaa isiä ihan mahdottomasti. Ja se kun äiti ei näe isin naamaa, niin se kiihottaa äitiä ihan mahdottomasti. Ja siitä syystä äitin pimppi kostuu ja isin pippeli lähtee pystyyn ja sitten isi pisti sen pippeli sinne äitin pimppiin ja minuutin päästä isi nukahti. Veljesosalta en tiedä mitä tapahtui, kun äiti oli silloin yksi Ibizalla. Mutta meidän suomalaiset miehet, me ollaan äärimmäisen ihania.